Auringollista keskiviikkopäivää kaikille ja mukavaa keskiviikkoa. Nyt ei paljon ole tuule, enkä rupeaisi ulkoilmasta puhumaan, mutta täällä on kovat meiningit menossa justiin nytten. Ja kohta tiedätte, mitä täällä tapahtuu. Täällä lähti justiin, kun tänne mennään kattoon. Lakanat tulee, ei tule pyykkiä, vaan lakanoita tulee, lakanapyykkiä. Puhdasta lakanapyykkiä tulee sitten siitä. Mennään tänne päin kattoon. Mitäs täällä keittiön puolella tapahtuu? Täällä tapahtuu tällaista, tosta ja tosta laitettiin toi päälle, sit täältä tosta. P-tä painetaan ja painetaan tosta. Pau! Noho! Siitä lähtee! Pesut päälle! Nyt on molemmat koneet rupee laulamaan, kun Hoosi Anna nyt täällä painattaa molemmat pesukoneet. Ja sähköä kuluu, kun molemmat laulaa sen tunnin verran. Toinen vetää tunti 32 minuuttia ja toinen menee tunti, toinen ottaa sen tunti 30 minuuttia. 2 minuuttia pitempään ottaa toinen, mutta ei se mitään. Ja molemmat tulee siinä tunnin melkein, toinen tulee 2 minuuttia pitempään kuin toinen. Toinen on tunti 30 ja toinen oli tunti 32 minuuttia. Ja sitten mä ajattelin, että mä haluan jotain hyvää kahvia. Niin otamme tämmöisen sitten. Eli 230 milliä. Hetki, oliks tää 230 milliä? Joo, 230 milliä ja tää on cappuccino. Chocolate Froke flavor. Suklainen kahvi. Suokutti. Chocolate flavors te kahvi. Suklainen kahvi. Suklaista kahvia naamariin. Sukulaista kahvia naamariin ja tätä salattia tässä samalla naamariin. Näin. Semmosta. Kyllä se tästä. Nyt laitettiin molemmat yhtä aikaa. Yleensä ne ei mulla laulakaan yhtä aikaa noi. Mulla ei yleensä laula noi molemmat astiakoneet, tai molemmat koneet ei ole yhtä aikaa päällä. Että olis astiat ja olis pyykinpesukone, niin molemmatkaan ei ole yhtä aikaa päällä. Että ensiksi jompikumpi on välillä päällä. Mut nytpä sattui sillä, että onkin molemmat päällä. Näin. Maisetaanpas, minkälaista tuli. Suklainen kahvi! Ai. Kun tietäsitte. Oi mikä kahvi. Oi morjes, mikä kahvi. Erittäin loistava kahvi. On se. Ihan 5/5. Joo.
sellaista meininkiä tällä kertaa. Katsellaan, mitä se ilta tuo tullessaan sitten näin keskiviikkona. Mutta oikein mukavaa keskiviikkoa kaikille. Ja täällä odotellaan, että 25 minuuttia, ei kun tunti 25 minuuttia, tunti 26 minuuttia, tunti 26 minuuttia tosta. Ja täällä toisessa paikassa sitten on pesut menossa tunti 28. 27. Ja toi ei valuta tuota ollenkaan. Toi ei valuta ollenkaan. Sellaista. Joo, semmoista tällä kertaa. Kyllä se tästä. Mukavaksi muuttuu tämäkin päivä tässä sitten. Ja ai että, kyllä on hienoa. On se vaan hienoa. Mutta joo, aurinko vaan paistaa ja elämä hymyilee ja sellaista. Niin ei mitään sen kummempaa, niin oikein mukavaa illanjatkoa tästä kaikille. Ja katsotaan, mitä se ilta tuo tullessaan tästä näin. Niin mä otan nyt ton kahvin tohon messiin ja istahdan tietokoneelle ja näin se lähtee. Ei muuta kuin riemukasta päivänjatkoa teille jokaiselle sinne kotikatsomoon, että kyllä se tästä mukavasti sitten hommat lutviintuu ja semmoista. Ei muuta kuin tsemppiä kaikille. Täällä on pyykkipäivä tänään. Täällä pestään pyykit ja täällä pestään lakanoita ja astioita. Sellaista pistin samalla pesuun tosta ton astian kuivausliinankin pistin pesuun, sitä ei ole pesty herran hetkiin, niin oli se pakko laittaa pesuun, sitä ei ole pesty, mä en muista koskaan vaan se on viimeksi pesastu, ei moneen vuoteen, sitä ei ole moneen vuoteen pesty, niin nyt se on aika pestä sekin. Että kyllä täytyy tavaroita pestä välillä, ettei niitä voi olla pesemättäkään. Mutta joo, ja sitten lähti lattia pyyhekin lähti pesuun samalla sitten. Karhu meni tällä kertaa pesuun, meni karhukin sitten. Mutta joo, ei muuta kuin oikein railakasta ja auringollista päivänjatkoa kaikille. 5/5 näihin kuviin ja tunnelmiin, jossa näkee.